Hyvää huomenta tyypit ja tervetuloa seuraamaan mun torstaita. Haluan heti tälleen alkuun sanoa, että mä laitoin vähän itse ruskittavaa eilen ja se on pinttynyt tuonne mun nenänpieliin, niin ei ole tullut verta nenästä, vaan se on vaan sitä ja se lähtee sitten pesemällä. Tosissaan nyt on torstai-aamu, mä itse asiassa heräsin just äsken, kello on 10:50, mä oon lähdössä parin tunnin päästä töihin. Tää video on toteutettu myös yhteistyössä Shigellen kanssa ja mä ajattelin, että vähän heltasaaltoja vaatteita sitten, kun mä puen vaatteet päälle aamupalan jälkeen. Jutellaan siitä sitten myöhemmin, kun sen aika on, mutta nyt mä menen tekemään aamupalaa, koska mä kuolen nälkään. Joten joo, tervetuloa seuraamaan mun päivää! Elikkä tämän päivän aamupala. Meillä on tämmöstä granolaa ja banaania ja kokosmaitoa. Totta kai kahvia. Ja sit mä tilasin Fixruualt yhden paketin. Ja sieltä mä tilasin myös tämmösiä immunity shotteja. Tää on vähän niinku inkivärisotti, mutta tässä on niinku paljon kaikkia vitamiineja, niinku tossa näkyy. Niin ajattelin tän nyt juoda myös tässä sitten aamupalan aikana. Ja mä ajattelin, että nyt aamupalan ajan, niin mä katon jotain hömppää, niin mä katon mun koneelta nytten. Ja juttelen sitten taas, kun on syönyt. To improve your life so that it feels like a powerful... Pitäis te oikeesti vetää ykkösellä? Vaikka se on rautaa ja sinkkiä ja kaiken näköistä hyvää. Oho! Tää siis näyttää jotain karritahnalta. Ok. Haisee muuten ihan hirveeltä. Hyi. Oli aika lähellä, että ois tullut ylös. Pahinta tässä oli ehkä se, että tää oli makee. Et mä maistoin tosi niinku vahvasti sokerin mun suussa. Tässä lukee ravintolisä appelsiini ja mango makoinen shotti immuniteetin tueksi. Sisältää makeutusaineita. No, sehän sieltä tulikin, mutta maistui ihan tosi vahvasti niinku jotain makealta, jonka takia meinasi tulla ylös. Mut nyt on päivän vitamiinit ainakin otettu. Kahvia vähän päälle jouko. Mä söin vielä tuon ampalan lisäksi yhden ruisleivän, koska mä pääsen töistä vasta sitten 5 jälkeen, niin kyllä pitää jaksaa töissä myös painaa. Niin. Mut joo, eiköhän mennä meikkaamaan ja laittautumaan, niin saatais tää päivä jotenkin käyntiin. Sain nyt vähän laittauduttua. En oikein jaksanut tehdä mitään spessua meikkiä. Vaan peitevoidetta ja perusjutut naamalla. Mutta mä ajattelin, että me voitais höpötellä vähän Shigellen vaatteista nytten. Nää seuraavat klipit on toteutettu siis yhteistyössä Shigellen kanssa. Mä jaan myös alennuskoodin heidän verkkokauppaansa, joten pysykää näiden klippien loppuun asti. Mut mä voisin vähän näyttää, millaisia vaatteita mä oon saanut heiltä. Ensimmäisen te ootte jo nähnyt, koska mä heitin tän päälle heti ekana, kun mä heräsin.
Eli tämmönen nude iso teepaita ja kaikki linkit näihin tuotteisiin löytyy tosiaan tuolta kuvauksesta. Ja mä laitan mun kaikki koot myös sinne, että jos joku tietty vaate kiinnostaa tai mietityttää niin. Mutta tää on ihan superkiva. Mulla on nyt selkeästi joku niin kun nude kausi menossa, koska niin kun mä rakastan tätä tämmöstä vähän niinku, mä en tiedä onko tää kamelin sävy vai mikä tää niinku on, mut tykkään tosi paljon ja näyttää tosi kivalta nyt varsinkin kun on saanut vähän väriä, niin näyttää tosi kivalta. Sitten meillä on ihan perus mustat trikoot. Näissä menee tämmönen tosi kiva crisscross hommeli tässä niinku pyötärällä. Supermukavat ja näissä on tämmönen tosi kiva liukas materiaali, niin oikein mukavat. Voisin kuvitella kans, että kesällä kun on kuuma, niin nää olisi tosi hyvät, kun näissä voi niinku iho hengittää. Mut nää on superkivat, näistä mä tykkään ja nää mä jätän itse asiassa päälle, kun mä lähden töihin, mutta mä näytän vielä yhden outfitin teille. Meillä on tämmöset trumpettihousut, tämmöset harmaat, jotka on niinku leveet tuolta lahkeesta. Nää on aika kivat. Sitten meillä on ihan tämmönen perus musta toppi. Tää venyy ihan tosi paljon, mikä on aina plussaa. Älkää välittäkö mun rintsikaulukaan, mitä tulee tuolta, mutta ihan supermukava. Ja oikeesti superhyvää matskua kans. Topit on kans semmoset, että mistä ei oikein ikin tiedä, että millaista laatuinen, niin tää on kyllä tosi hyvä. Ja niin kuin mä lupailin, niin mulla on myös alekoodi teille, eli mun koodilla Vilma2021 saatte 20% alennosta Shiggelen verkkokaupasta. Tää koodi koskee kaikkea, paitsi influencer collectioneita, kauneustuotteita ja jo alennettuja tuotteita. Mutta kaikkeen muuhun tää koodi kyllä käy. Ja tää koodi on tosissaan voimassa vaan 5 päivää, eli jos katsotte heti sunnuntaina, niin ensi viikon torstaihin. Ja tosissaan kaikki linkit ja mun koot löytyy tuolta kuvauksesta. Mä kyllä jätän nää harmaat housut jalkaan, nää on ihan supermukavat. Kello on itse asiassa nyt 10:30. Mulla on tässä vielä noin 45 minuuttia. Ja mä ajattelin, että mä vähän yritän siivoilla täällä. Mä oon siis Jassen luona, niin meen illaksi kotiin, niin siivoilen nyt vähän, että Jassalla on kiva tulla sitten tietysti kotiin. Nyt mä oon tehdä jotain, mitä mä en yleensä tee. Mä katsoin äsken noita äskeisiä klippejä ja niissä ei ehkä huomaa. Mua siis turvottaa ihan älyttömän paljon. Mulla on siis alkamassa menkat nyt tämän muutaman päivän päästä ja on vähän semmonen olokin. Ei tää nyt oo edes niinku silleen maailman pahin turvotus, mitä mulla on niinku ollut. Mut mä ajattelin nyt vaan näyttää, että oikeesti vaikka tämmöset vaateklipit saa nyt kuvattua silleen, että vetää vähän vatsaa sisään, niin this is the reality ja älkää niinku antako sosiaalisen median hämätä teitä. Tämmöiset asioista on muutenkin mun mielestä niinku tärkeää puhua ja silleen, että vaikka mä en aina niinku näytä just tälleen, että no tänään nyt en turvottaa ja niinku vähän puristaa housut ja on vähän semmonen vähän blah olo itsestään, niin vaikka en sitä aina tuokaan tänne, niin haluan, että tiedätte, että myös mulla on sellaisia päiviä, että ei ole ehkä paras olo omassa kropassa ja se on ihan ok, että välillä on semmosia päiviä, että ei oo ihan niin kuin Beyoncé-olo, mutta joinain päivinä sit on enemmän ja joinain päivinä on sit vähän vähemmän ja se on ihan täysin normaalia ja se kuuluu tähän kauniiseen elämään. Mut joo, sen vaan halusin kertoa teille. Ottamaan niin kuin sen perhon hädissä mahdollisimman nopeasti siitä pois, niin sitten se kynttelikkö, se kattomuus. Fuck up my nights on erittäin akkurate termiä. Mua vituttaa niin paljon tällä hetkellä. Ei ollut mistään kotoisin. Tää aamu alkoi myös huonosti. Ja jotenkin... On niinku puol omaisuutta mukana ja saa nähdä, että miten selkä kestää. Lain tosissaan työmaalle. Ja mun on pakko nyt antaa shoutti mun uudelle lempilaukulle, jonka mä sain sentterilahjaksi Marimekon Millabagi. Täällä on niin kun oikeesti 1,5 elämää, ja mä en ymmärrä, miten mä saan niin kun mahtua näin paljon kamaa. Mutta eiköhän mennä. Thank you.
päivä purkissa, niin nyt kotiin syömään ja en tiedä. Oli kiva päivä kuitenkin, niin nyt kotiin poikien luokse. Ihanaa. Tosissaan töistä nytten matkalla bussipysäkillä ja mä hain siis mulle suklaalevyn, koska oikeesti mä voisin syödä suklaalevyn nyt istumalta, mutta mä menen nyt kotiin syömään, koska hirveän nälkä, niin sit vasta voidaan miettiä suklaata. Mutta oli tosissaan kiva työpäivä, meni vaan aika hitaasti, aika kun ei ollut asiakkaat ihan kauheasti, mutta joo, mä oon nyt tän kotimatkalla ja katsellaan kotona sitten mitä keksitään. Paralla taas tämmönen väliaika update. Aletaan ottaa Alisen kaa yksi kamppiskuvia mulle. Ja laitoin vähän naamaa, mulla puuttuu vielä huulipuna. Niin yritän sitä tässä etsiä. Sain syötyä ja niin on nyt paljon parempi olo. Ei satu vatsaankaan niin paljon. Saatiin nyt noi story-osuudet kuvattua, niin nyt me ollaan täällä behind the scenes tästä viidipostauksesta. Ja täällä on avatut tavarat. Ja joo, eiköhän kohta saada valmiiksi. Saatiin kuvat otettua ja mä tulin nyt poikien kanssa tämän kävelyllä. Mä tiedän, on ollut kyllä ihan superkiva päivä. Tai jotenkin tosi produktiivinen ja on vaan ollut niin kuin hyvä fiilis koko ajan, niin se on tosi kivaa. Mut joo, mä nyt otan vähän happea näiden kanssa ja sitten varmaan alkaa katsoa Alisen kanssa jotain leffaa tai jotain. Denni! Mut niin, aletaan katsoa varmaan jotain leffaa ja sitten semmoista.